Morjesta tätä nousesista ja tervetuloa kolmannen jakson pariin. Täällä on kevät kylvät nyt suoritettu ja ollaan täällä mun ruispellolla katsomassa, miltä tämä näyttää. Jo ennen kevätkylvyjä tämä ruispelto on saanut käytännössä kaikki kasvinsuojelutoimenpiteet. Täällä on torjuttu rikat tuuler hevillä ja saanut myös korrensäätettä muun muassa Medax Maxilla. Ja luulenpa, että ei tälle tehdä enää mitään kasvinsuojelutoimenpiteitä tästä eteenpäin. Mutta hyvältä näyttää, rikkojen suhteen on suht puhdasta. Ainoa vaan, että täällä meillä nousissa on ollut vaan todella kuiva alkukevät ja kuivuus näkyy kaikissa kasvustassa, niin myös tässä rukissa, jossa yleensä kuivuus ei niin hyvin näy, mutta kaikki kasvustot tällä hetkellä stressaa kuivuudesta ilman muuta. Mutta mennään katsomaan seuraavaksi muita kasvustoja, miltä ne näyttävät. No niin, nyt on tultu tänne mun kevätrassulohkoille ja täytyy sanoa, että mun kevätkylvästä varmaan parhaiten niin kuin onnistunut taimettumisen suhteen on kevätrapsi. Eli tää syysrapsi kuoli tuossa kevättalvella, niin sit lopulta niin kylvettiin kevätrapsi päälle. Tääkin on myös tarkkuus kylvetty. Pyrin siihen, että saa niinku 4 sentin taimiväli. Ja siemeniä meni niinku 50 kappaletta neliölle. Tarkoittaa siis sitä, että siemenmäärä on tavanomaiseen verrattuna noin puolet ja pyrkimys on saada se kaikki 50 siementä itämään. Kuitenkin se paras juttu on just siinä, että nämä kasvit ei kilpaile keskenään, vaan niillä on tasainen taimenväli keskenään. Ja sitten ehkä se pääjuttu on lannoituksessa, että sijoituslannoitus tulee tähän aivan rivin viereen. Ja normaaliin kylvökoneeseen verrattuna niin niitä lannoitevantaitakin on 1,5 metrin rivivälillä. Niin sitä lannoitetta on periaatteessa siinä yhdessä lannoiterivissä tuplamäärä normaaliin kylvökoneeseen verrattuna. Niin tästä voi ihan matemaattisesti ajatella, kun syömen määrä on 1,5 ja sillä yhdellä kasvilla on 4 kertaa enemmän ravinteita lähellä saatavissa. Mutta tähän asti on mennyt hyvin, ei ollut edes kirppoja, mikä on ehkä jopa yllättävää. Ei ole tarvinnut tehdä kirppatorjuntaa toistaiseksi. Ensimmäiset kasvulehdet jo kurkkaa ja seuraavaksi ruvetaan sitten miettimään rikkatorjunnallisia asioita. Ja sitten tuossa varmaan juhannus. Sen aikoihin suurin piirtein, niin tähän varmasti suoritetaan riviväliharauset. Myös se mekaaninen rikkatorjunta tähän, ja sillä on myös muitakin hyviä puolia. Ja voi olla jopa, että siinä samalla tulee sitten kylvettyä kereäkasvit sillä mun riviväliharalla. Mutta katsotaan, mitä tästä kevätrapsista tulee tänä kesänä. No niin, nyt tultiin tänne mun hernekumina pellolle. Eli tänä keväänä kylvettiin samalla kertaa herne ja kumina. Tänä vuonna siis tästä koitetaan tuottaa ruokahernettä ja sitten kumina jää kasvamaan ja ensi vuonna puidaan tästä sitten kuminasato. Ennen kuminan taimettumista tähän on jo tehty ensimmäinen rikkatorjunta ja tähän tehdään myös todennäköisesti myös toinen rikkatorjunta sitten muutama viikon kuluttua suurin piirtein. Ja toistaiseksi näyttää ihan hyvältä. Herne on taimettunut hyvin ja kumina on nytten taimettumaisillaan. Mutta eiköhän tästä lähdetä katsomaan, miltä minun syysvehnäni näyttää. Nyt on kyllä aika mahtavan näköistä syysvehnää. Niin jo. Tää on kyllä jotakuinkin onnistunut. Tää on se samainen Ibarra syysvehnä, mitä aikaisemmissakin jaksossa ollaan katoltu. Niin. Ja sä oot tänne ehtinyt jo tehdä toimenpiteitäkin. Joo, kyllä. Tässä on nyt sen varhaisen keväisen lannoituksen jälkeen, niin kävi sitten on ruiskutettu tuulerhevillä rikat pois ja Medax Maxiakin saanut minimiannoksen. Ja sitten tuossa viime viikonloppuna nyt sitten vielä lisälannoitin tämän sitten vielä täsmälevityksenä. Mutta mitäs sitten seuraavaksi, koska tällä voisi tehdä tulevaisuudessa. Niin, kasvustahan näyttää rehevältä, että tautitorjuntaa varmaan, niin. Varmaan sitten meidän sitten kun tähkelle ajaa. Että no, sillä sitä nykyään ainakin neuvotaan, että että varsinkin vehnällä siitä tautitorjunnasta olisi hyötyä. Mitä aineita siihen voisi laittaa? Meiltä esimerkiksi palaaja, vehnäleräätä löytyy, tai sitten Priaxor Powerpack, että jos oikein haluaa semmoista 3 tehoaineen voimapakkausta, niin
näin hyvää kasvustoa toki kelpaa panostaakin. No kelpaa. Ei. Lähdetään niillä jommalla kummalla, katsotaan mitä laitetaan. Mutta... Niin. Kyllä me täällä itsekin tyytyväinen ja ihan varmasti tulen tähkät suojaamaan. Koitetaan saada pulleita jyviä ja terveitä kasvustoja aikaiseksi. Niin. Eiköhän tästä kova sato saada. Ja... Kyllä se puintijaksossa viimeistään selviää, että miten tässä on onnistuttu. Tullaan katsomaan silloin uudestaan. Hmm. No, tässä on mulla on tapana tehdä aina johonkin aina nollan lannoitusruutu ja myös ylilannoitusruutu. Ja tästä on hyvä havainnoilla, että miten typpilannoitus on onnistunut ja pitääkö sitä lisätä tai mitä tehdä. Ja tässä nyt näkee todella hyvin sen, että olisi pitänyt lannoittaa enemmän heti keväällä typpilannoitusta. Ensimmäinen suunnitelma mulla oli se, että parhain keväällä heti vaan kun pääsee ensimmäinen osa lannoitteista ja sitten ennen kylvää vielä täsmälannoitus vielä täydentää vielä uudestaan, mutta se jäi tekemättä ja kevätkylväkiireet vei voiton ja itse asiassa tässä ihan hiljattain olen tehnyt lisälannoituksia ja nyt odotetaan vettä, että ne lannoitteet sulais kunnolla ja tulisi kasvuston käyttöön. Mutta tästä on hyvä oppia, miten ehkä ensi vuonna sitten tehdään asiat paremmin. Täällä ollaan mun striptil sokerijyrkäs maala. Ei ollut kylvähetkelläkään ihan välttämättä optimiolosuhteet ja taimettuminen on ollut vähän epätasaista. Ja nyt jos koskaan kyllä vettä tarvittaisiin, jos tästä vielä hyvä juurikasmaa haluttaisiin. Että jos jännitti jo kylvähetkellä, niin jännittää kyllä edelleenkin, mitä tästä tulee. Aha, maaseudun tulevaisuudessakin lukee, että vettä on joko liikaa tai liian vähän. No mulla on ainakin liian vähän ja huonosti näyttää ennusteessakin lukeva. Katsotaan mitä ensi jaksossa tehdään. Todennäköisesti kasvinsuojelun parissa ollaan. Moikka!